Pukki on nyt vähän viihteellä vittu kerran vuodessa, saatana! Ensi viikolla se alkaa taas, kun tuon saatana kakat vittu. Itkee siinä, pukki on sitä, pukki on tätä, pukki on tätä. Koko vittu maailma pitäis tietää tässä vittu jonkun saatana käymästä purrojen selässä vittu. Miettikää sitä vittu. Antais Mersun tai vittu lentokone, mutta ei. Minuutissa pitäis kaikki saatana hoitaa vittu porojen kanssa. Tää tulee aukasta. Älä avaa! Älä avaa! Kyllä oikein niinku tuotta niinku pitää tää homma. Pukki jumala alkaa! Pukki arppas tänne vähän. Niin, kaikki asiat. Oh my fucking god! Santa Claus has gone insane! Ei kans niin väärin. Hei! Vähän pitää haistaa. Tiedät. Sentään ennen joulua. Ei tässä ole hyvä. Kun tietää minkälainen viikonloppu on edessä sitten ensi viikonloppu. Yli töitä tarjolla, onko? Vinkuu sitä sun tätä vittu, pitäis tuoda nukkea ja kaikkea vittu leekoa ja kaikkea. Sitten jos ei tykkää, niin voi. Sitten taas vinkutaan lisää lahjoja. Ja kaikki on niin pukin syytä sitten. Auta armias saatana, kun saa joku saatana Mä oon satamassa jotain. sekundalahja. Ihan vittu. Vittu heti hirvee huuto. Tulikin Bratz-nukke Barbie-nuken sijaan. Halvempi versio. Joku persereikä valmasta. Ja se on niin hirveetä sitten pienelle lapselle. Ei saa sitä mitään niinku justiin toivoa. Kun ei ymmärretä, että vanhemmilla menee huonosti sen takia, että tulee eroja. Lama ja kaikki. Lama! Nimenomaan lama! Avioero, vittu, huumeongelmat ja kaikkia, lapsi vaan vinkuu siinä, että olla pitäis olla sitä suuntaan. Ottakaa vaan lapset, kun päästä vähän isommaksi, niin alatte arvostaa kuningas alkoholia pukin sijasta. Ja se on ihan ok, kyllä pukki ymmärtää kanssa. Pukkeet on muuta vittu risua saatana tommoselle ja tunkee ne poikittaa perseeseen. Toi partaa ihan päin helvettiä roikkuu. Kuka näkyy tuon oman partaan hajotus on niin partaa. Sentään mulla roikkuu kivetsäkin. Kyllä, eikä ainoa yllä. Mikä pukilta löytyy? Pitkä kieli. Pukki on vapaa. Se on menoa nyt. Fucker! No meppä sinne. Mitä se pukki tässä? Fucker! Nyt sulle ohjelma. Joku on sammunut tonne. Mihin on sammunut? Kuka? Minne? Ei mä näe ketään. Pukki! Alkaa tää kansi tulee. Eikö se tää? No ei nyt se on siellä. Jostain sä kuvasit sitä tossa. Paistaa kuusen kynttilät, lasten silmät säikyvät ja eteisessä kopisee ja ovi narisee. Siellä joulupukki on, ukko bravas paraton, ison nyrkin kohottaa, perheellensä karjattaa. Jumalauta kakarat